Hei vaan kaikille! Mä luen teidän kommentteja oikeasti joka päivä, ja vaikka mä en olisi vastannut niihin mitään tai reagoinutkaan, niin mä näen ne joka ikisen. Ja nyt mä oon saanut kommentteja, että hei, tiinke, musta tuntuu, että aika iso haaste sulla olisi niinku rakentaa se meidän aloituskoti Simsissä. Joten tänään mä otan sen haasteen vastaan. Mä rakennan teille nyt hienon aloituskodin niin, että siinä käytetään pelkästään peruspelin tavaroita. Mä en kestä, että mä pelasin tätä peliä varmaan siis jonkun tunnin tässä, että mä sain tämän lumihangen ja kaikki, koska ulkona on tosi nätti luminen keli. Siellä tälläkin hetkellä sataa lunta. Minä halusin sen saman fiiliksen tähän. Ei tehdä tosiaankaan liian isoa, koska se tekisi asioista vaan tosi hankalaa. Se olisi silleen kiva tehdä kaksikerroksinen, semmonen pieni söpö. Tiedät, onks mun taitoja ja skillsejä siihen, että mä tekisin kaksikerroksisen. No katsotaan, miten tää muodostuu. Tuohon tulisi terassi. Se ei nyt näy missään, koska siinä on lunta. Okei, nostetaan tätä vähän ylöspäin, niin sit se näkyykin jossain. Mä haluisin siihen kyllä vielä jotenkin ulokkeita lisää. Katot ei onneksi maksa mitään, niin tähän tuohon tommonen. Palaa kattoa. Abouttia rallaa noin. Sitten jos tuohon laittaa nyt tolleen päin katon. Joo, meillä on lunta nyt siinä päällä, niin me ei ihan nähdä, että mitä siinä on. Ehkä meidän ei kattoa tarvitse vaihtaa, se on ihan fine. Mut mikä on meidän värimaailma tässä? No totta kai se on jotenkin, ehkä se on semmoinen siniharmaa. Se voi olla ihan kiva. Mikähänlainen on halppisulko-ovi? Toi on niinku kyllä kotimainen. Kotimainen! Wow! Otetaan siihen harmaa. Niin jos tää on harmaa sininen, toi on hyvä. Sitten me mennään ikkunoilla. Kaikista halvimmat ikkunat. 30, 3. Varmaan näillä sitten. Ne ei ole semmoset kodikkaat. 35. Tää on ehkä kodikas. Mennään sisällä. Onko se hassu, jos mä vaihan yhtäkkiä ikkunaa? On. Mä menen tällä samalla ikkunalla sitten. Sitten me tehdään tohon vielä noin, niin tosta tuli Master Bedroom. Ja sieltä me päästään, me tarvitaan rappuset anyway, niin me laitetaan tänne rappuset. Toi näyttää vähän sieltä, että se on jotenkin vihertävää voidaan. 5, 8. Miksi mä en ikinä mieti näitä rappusia kunnolla? Ja sitten meille tulee tonne huusi. Onks tää nyt liian iso? Toi ei voi olla tossa. Se pitää enemmänkin tulla jotenkin. Mä ajattelin, että se tulisi jotenkin tuo reunassa. Mutta tää on vaikea, kun mä oon tehnyt tästä näin neljän. Tää ei niinku selkeästi oikein anna meille mitään inspiraatiota. Ehkä meillä on sitten keittiö tossa. Ei, mutta miten me mennään makuuhuoneeseen? Mut sitten toi makuuhuone on kyllä tosi iso. Paitsi jos siihen tekee vaatekomeroon. No ei, kun tää oli starter home. Jos miettii nyt tän ihan uusiksi. Tossa on nyt selkeä makuuhuone, koska tuohon vetästä joku huone. Ja sit mä voisin tehdä tähän jonkun tämmösen niinku eteisaulan. Mä en tykkää eteisauloista. Mä en tykkää tommallisista vessoista. Noniin, makuuhuone ja vessa, okei. Okay. Joo. Meillä on täällä tämmönen ärsyttävä aulatila. Tää on aika iso vessaks. Pönttö on tän kokoinen. No ehkä se ei ole liian iso. Meillä on enää 12 tonnia jäljellä, mutta kyllä tää tästä. Noi siirtyy taas vähän lisää. En tiedä, mitä tästä tulee, mutta mä yritän, että tästä ei tulisi ihan samanlaista kuin kaikista muistakin. Tai että kun ihmiset tekee starter homei, niin ne on aika useasti tosi identtisiä. Otetaan tänne lattiaa peruspuulla. Näin vessaan. Ei mitään tuommoista. Ai kauhea, kun noin on hirveän näköisiä. Otetaan tuommoista. Otetaan tuommoinen. Vessaan tulee joku. Ehkä tommonen. Okei, 11 tonnia. Hyi, hyi. Me tiedetään, että TV ja kaikki tietokoneet ja tämmöiset maksaa ihan sikana. Joten tässä tarvii alkaa miettimään, että miten me tehdään tää homma. Sitten me otetaan hei valoistusta tänne, koska me tarvitaan valoa. Täällä ei muuten näe yhtään mitään. Keittiö on kallis. Keittiö on tosi kallis asia. Meidän pakko mennä täällä halvimmalla. Ehkä tää on sit silloin se, mitä me halutaan. Tehdään niinku minimi. Minimijutuilla. Tuommoinen ja sitten kappis ja kaappi harmaana. Ja käsien pesuun. Se on vähän random, mutta se voisi säästää meiltä pennejä. Noin näyttää nyt vähän vierekkäin hassulle. Ja jos tästä ottaisikin tuon kulmapalikan tuonne. Sitten käsien pesupaikan. Pom. Nyt mä ymmärrän, miksi te sanoitte mulle, että tää on mulle vaikea haaste, koska onhan tää nyt herran jästäs vaikea haaste. Katsotaan taas, että on peruspelijuttuja. Toi olisi niin paljon kivemman näköinen. Jos siihen tulisikin keittiösaareke, koska nyt tossa voi syyä, mutta siinä voi myös tehdä
ruokaa. Tää voisi ehkä jopa toimia. Kun me halutaan kuitenkin, että tää ei näytä semmoselta sairaalakodilta, niin siellä pitäisi olla sitä väriä. Mun väri nyt on yllättäen se turkoosiasia, niin ehkä haluaisin. Toi ei niinku matchaa millään tavalla muuten. Toi harmaa ei oo harmaa. Miksei toi harmaa on niinku harmaa? Mä lowkey tykkään tosta jääkaapista, kun se on tullut. Miten me luodaan se olohuone nyt tähän? Nää pistematot on kyllä kivoi. En pääse siitä yli. Sitten jos me suurennetaan se tohon noin. Ehkä me laitetaan se, kuulkaa, ihan vaan silleen rohkeasti tähän kaiken keskelle. Otetaanpa pyöreä matto pois ja laitetaan sinne tilalle nyt joku matto, joka antaa meille vähän jotain suuntaa tähän hommaan. Nyt on vaikea. En tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Pitäisikö meidän vaihtaa vessa-oven paikkaa? No niin. Nyt se joku kiva matto tähän. No kokeillaanko uudestaan tätä? Too much. Miksi täällä on tämmösiä rumia mattoja täällä peruspelissä? Onko vähän outo? Se ehkä toimii. Sitten me laitetaan tonne kirjahylly. Hienoin kirjahylly on varmaan siis tää. Ja se on harmaa ja turkoos, joten se toimii. Katotaan. Ehkä me mennään nyt olkkarilla tommosella. Se vähän hakee vielä muotoa. Sitten me mennään tänne vessan puolelle. Se olisi kiva, kun pystyisi ottaa tännekin jotain niin kuin kivemman näköistä, mutta meidän on pakko mennä kaikista halvimmalla. Tai että jos tänne niin kuin muuttaisi, niin sitten tossa olisi selkeät pesukoneliitäntäpaikat. Tiettäkö? Miksi me mietin tämmöstä? Ei mun tarvitsisi miettiä tämmöstä. Se on aika hintava. Tää on nyt kyllä mielenkiintoinen. Tää on niin pitkulainen. Ja mä laitan ne noin päin. Tonne. Onko ihan random? Jos me otetaankin täältä lyhyemmäksi. Tosta kans. Nyt tulee kyllä niin oudon mallinen vessa. En kestä. Ei se haittaa. Katotaan. Nyt tähän tulee ihan sikana kattopaloja, mutta ei se haittaa. Uulala! Mutta tää katto on vähän hämmentävä. Noin menee nyt hassusti ristiin, mutta se ei ehkä meitä haittaa. No joo, koska nyt meillä ei olisi sit sitä ongelmaa, että meidän kylppäri on ihan hirveän iso ja sit toi olisi vähän kapeampi. Toi on nyt vähän omituisen mallinen toi vessa, mutta se ei ehkä haittaisi. Nyt siihen jos milloinkaan pystyy laittamaan ne pesukoneet. Sitten meillä alkaa loppua rahat. Eli sit me otetaan joku tämmönen sänky. Sitten jos siihen saisi vielä jonkun tämmösen, niin se olisi aika kiva. Milloinkaan viimeksi mä olisin edes tehnyt tämmösen aloituskodin, mutta yllättäen hyvin tää menee. Tai silleen, että tää ei ole ihan katastrofaalinen, ainakaan mun mielestä. Jos me tehdään semmonen työpiste, niin mihinkään se työpiste sitten tulisi? Ehkä se tulisi tänne. 4 000 maksaisi tommonen. Toi on ihan järkyttävä toi, mutta ei se mitään. Mun mielestä silloin me ollaan aika hyvin onnistuttu, jos se näyttää just siltä, että siellä ei vielä asu ketään, mutta että se on niinku valmis siihen, että sinne voisi muuttaa joku. Minkäköhän värinen tää talo sitten olisi syönyt? Oh no, eiks meillä enempää rahaa? Täällä ei ehkä tarvi olla 2 suihkua. Okei, mä puhun teille suoraan. Mä oon aika yllättynyt, että mä pystyin tähän haasteeseen. Mä jotenkin ajattelin, että mä saan laitettua seinäpinnat ja lattiapinnat ja mua loppuu rahat jo siihen. Jos sä haluat aloittaa tällä sun Sims-pelaamisen, niin mä laitan sen mun galleriaan. Mun galleria on Tinke23, joten löydät sen sieltä. Haaste taas otettu vastaan ja laitettu toimintaan. Mä oon aika tyytyväinen siitä, minkälainen tästä tuli. Mä toivon, että sä tykkäsit videosta. Muitahan laittaa sille peukkua ylös, jos tykkäsit. Ja muista alhaalta tilata kanavaa. Me nähdään seuraavissa videoissa, joten siihen asti heipati hei.